Lettikampaus on tosi muodikas. Se on myös erittäin helppo tehdä, kun vaan hallitaan muutama niksi. Lettikampaukseen me tarvitaan Herbinan volume-, letitys- ja rakennesuihketta ja vähän sorminäppäryyttä. Tämän lisäksi me tarvitaan ponnarilenkki, muutama pinni ja hiuslakkaa. Aloitetaan hiusten letitys sivusta. Suihkutetaan samalla letityssuihketta, koska se antaa hiuksille rakennetta, helpottaa lettien tekoa ja antaa tuuheutta tukkaan. Letitetään mahdollisimman napakasti. Näin saadaan letistä tosi siisti ja sen jatkaminenkin on helpompaa. Letitetään letti ensin korvalle saakka. Tämän jälkeen ruvetaan tekemään vähän löysempää ja rennompaa lettiä. Näin hiukset näyttää elävämmiltä ja kampauksesta saadaan rennompi. Lisätään tarvittaessa letityksessä letityssuihketta. Tällä tavalla hiukset pysyy paremmin kasassa kampauksen loppuvaiheeseen asti. Kampaus voidaan viimeistellä eri tavoin. Voidaan jättää se ihan tällaiselle letille, tai sitten voidaan kiepauttaa se pienelle nutturalle. Löysytetään vähän sitä lettiä kampaa apuna käyttäen. Suihkutellaan lakkaa, jotta saadaan pikkasen rakennetta siihen hiukseen. Ja tämän jälkeen kiepautetaan letti itsensä ympäri. Ja kiinnitetään muutamalla pinnillä. Ja lopuksi suihkutetaan vähän lakkaa ja sitten kampaus on valmis.